Sour Cream and Onion. Nää on ihan kohtala. Tai semmosia... Mä en jostain syystä tykkää sipsi Sour Cream. Tai ne on semmosia... Nää menettelee. Mut kyllä näistäkin mieluummin turpaa ottais, kun näitä syö, mutta... Kyllä nyt joltain kupilta voisi ottaa turpaa mieluummin, kun näitä söisi. Mutta en ottaisi Robert Heleniukselta. Mieluummin syön näitä, kun otan Robert Heleniukselta turpaa. Mutta, eli Sour Cream, mikäs, missä? Sour Cream and Onion, mutta... ottaisitko turpaa mieluummin Ano Turtiaiselta vai söisitkö näitä? Sour Cream and Onion. Onion. Onneni on onionni. K-menu. Paska merkki, mutta hyviä sisältä. Niinku, mä en halua koskea rasvasta. Mä en halua rasvasta käsiä. Näin syödään, näin kuuluu syödä. Oh. Sipsejä pitää syödä niin, että tunget pääsi pussiin ja syöt sillä tavalla, niin ei tule rasvaa käsiin. Joo, mutta vitsi, viiska, nää on hyviä, Jumalan kautta, K-menu. K-kaupasta, Riistoporvarikaupasta. Näitä, tämä on Alphan valinta. Saat minulta turpaa, jos otat mieluummin turpaa, kun näitä syöt. Muista, minä olen Alpha Malhi. Voit tipahtaa aika äkäseemmin. Mutta on.